se, mitä siellä vähän ihmeteltiin, oli se, että aika vähän on tullut hakemuksia tähän RISPECT-rahastoon. Tarkoitus on tukea vähävaraisten perheiden lasten harrastusta, mutta nyt on tullut vähän niin kuin semmoinen käsitys, että tällainen perisuomalainen juttu, että ei tarvitse auttaa, kun tämä rahasto kuitenkin on ihan sitä varten, että sieltä haetaan rahaa, jos vähänkin tihkaa sen maksujen suhteen. Kenenkään harrastaminen ei jää siitä kiinni, etteikö päästäisi niistä asioista yli. Meillä on netissä vielä yläpalkis info-osasto, siitä kun klikkaa. Siellä on valmis kaavake, jolla voi anomuksen tehdä ja samalla lähettää sen seuralle, jossa se käsitellään. Nyt me saatiin iso summa rahaa. Meillä on siellä pohjalla jo muuta pesäkunnaa, mutta aiemmin tänä kesänä me saatiin SJK naiskatsomon osalta myös aika mojova summa tähän samaiseen tarkoitukseen. Oliko se 4,5 tuhatta euroa seinään jalkapallokerhon naiskatsomolla. Mun mielestä se on myös semmoinen aplodien arvoinen paikka. Ja sitten on ilmeisesti kaikki saaneet palkintonsa ja valmistaudutaan pöytää kaatamatta pokkaamaan oikein kunnolla. 1, 2 ja 3.